Hyvääpä iltaa. Tämä on pitkästä aikaa Piin mässyperjantai ja minä tykkään kekseistä. Ja tänään syödään tällaisia keksejä Twix Caramel Centers. Minä tykkään Twix-suklaapatukoista, minä tykkään kekseistä. Potentiaali on suuri. Mutta mitä ne sisältää? Ne sisältää tuoteseloste ei sisällä suomen kieltä. No, täällä. Vehnäjauhoja. Kinuski täytettä. Mä tuossa puuttu sulku, niin mä olin hyvin hämmentynyt. Kosteuden säätäjä E422. Glukoosisiirappia, makeutettua kondensoitua maitoa, dekstroosia, sokeria, palmuöljyä, fruktoosia, muunneltua tärkkelystä, voita, sakeuttamisainetta E440, väriä E150A, happamuuden säätöaine E327, emulgointiainetta, joka on soija, lecitiiniä, rasvatonta maitojauhetta, aromeita, sokeria, palmuöljyä, maitosuklaapaloja ja palmurasmaa, heräjauhetta, maitorasvaa, emulgointiainetta, vehnätärkelystä, osittain invertoitua sokerisiirappia. Minä haluan kokonaan invertoitua sokerisiirappia. Nostatusaineet, aromit, rasvaton maitojauhe, suola, heräproteiinivalmiste ja emulgointiaine. Se on hyvin paljon aineksia kekseihin, mikä on ehkä vähän huolestuttavaa. Ainakaan ne eivät ole terveellisiä, siitä voi olla kohtuullisen vakuuttunut. Yksi keksi näköjään sisältää 10% koko päivän suositelluista tyydyttyneistä rasvoista, eli näitä voi syödä 10. Ja niitä tulee 8. Eli hyvällä omalla tunnolla voi syödä koko paketin. Mutta tällainen on keksi. Veikkaan, että jos sen laittaa puoliksi, niin katsotaan minkä koostumuksellista mönjää siellä on. Se ei ole semmoista niin kuin Twixissä. Twix venyy enemmän. Ja jos ihmettelette, olenko minä sitten joku Twix-asiantuntija, olen. Miltä se maistuu? Maistuu pettymykseltä. Toi ei ole Twixin makunen toi sisälmys, mikä jos on Twix-brändätty keksi, niin minä haluaisin Twix-makuista Caramel Centressiä. Nämä muistuttaa tosi paljon noita Marabulla on samantyyppisiä semmosia kinuskitäytettyjä keksejä. Ja nekin on, tämä on itse asiassa erikoisen melkein niin kuin hedelmällinen toi kinuskimma, kun se ei maistu kinuskilta. Se on enemmänkin vaan semmoinen niin kuin kostea plöräys, mutta sitten se ei ole edes semmoista niin kuin venyvää kunnollista kinuskia tai karamellia. Olin kovin innostunut näistä, mutta ikävä kyllä. Ei nämä oikein. Toinen, mikä mua yllättää, on se, että tää ei ole Mars-tuote, vaan tämä on Burton's Biscuits. Ne on ilmeisesti ostaneet lisenssin näihin, koska Twixhän on Mars-yhtiön suklaapatukka. Joten en voinut kuvitella, että Twix täytetty suklaapatu tai suklaa keksi voi olla pettymys, mutta
Kyllä se on, koska se ei maistunut yhtään Twixillä.